Mekaanisten huoltotöiden lisäksi FleetCare panostaa myös digitaalisiin SmartCare-palveluihin. SmartCare-palvelut auttavat raidekaluston ja ratainfran omistajia sekä raideoperaattoreita älykkäässä ennakoivassa kunnossapidossa. SmartCare-palveluiden parissa työskentelee muun muassa IT-asiantuntijoita. No siis mä oon data scientist, eli mä teen kaiken näköistä, mitä meillä on, mikä liittyy erillisiin matemaattisiin, tilastollisiin ennustemalleihin, järjestelmien simulointiin, optimointimallien rakentamiseen, kaiken näköiseen tällaiseen vähän korkealentoisempaan analytiikkaan. Me voidaan sitä kunnossapitoa tehdä tehokkaammin, me voidaan tehdä sitä juuri oikeaan aikaan, me voidaan mahdollisesti ehkä vaikka jonkun komponenttien huoltoväliä pidentää, jolloin sitä asiakkaalta tulee säästöä sitä, että ei tarvitse sitä komponenttia niin tiheästi enää huoltaa. Yksi esimerkki SmartCare-palveluista on FleetCaren kehittämä junaskanneri. Se on älykäs konenäkölaite, joka havaitsee poikkeukset junan rakenteissa ihmissilmää virheettömämmin. Ihmissilmä väsyy niihin tarkastuksiin, niin konehan ei niihin väsy. Junaskanneri hälyttää esimerkiksi poistettavista graffiteista, särkyneistä ikkunoista ja jääkerrostumista. Näin kunnostustyöt voidaan ohjata suoraviivaisemmin huoltoa kaipaaviin vikoihin. Nämäkin on syntynyt tavallaan asiakkaiden suorista tarpeista, mihin ollaan kehitetty se. Sitten kun me ollaan saatu se tuote toimivaksi, niin sitten me pystytään myymään sitä muillekin asiakkaille.